Teitä on vallan ilahduttavan paljon tullut tänne. Tosiaan iltaöljystä oli teema ja tämä mun slaidit, mitä näitä parikymmentä tässä on, niin no, öljyn ympärillähän ne pitkälti pyörii. Pikkasen sivutaan tietysti, tai oikeastaan täältä ammennetaan noin keskeiset teemat. Vähän puhutaan tästä kirjasta, mutta sitten öljystä myös niin kuin yleisemmin, että mitä se meidän yhteiskunnassa tekee ja on tekemättä ja miten se öljyn tuotantohuippu, öljyhuippu niin sanotusti, tulee tässä jatkossa kenties aiheuttamaan hankaluuksia. Ja tosiaan, mikä takia mä oon täällä tänään, niin tämän takia, eli Harri Paloheimo ja Heikki Variksen kanssa kirjoitettiin tämmönen kirja kuin Suomi öljyn jälkeen. Ilmestyi siis viikko sitten, on sen kaupoissa ollut jo jonkin aikaa, mutta sille me ei voitu mitään. Julkaisupileet pidettiin tuossa viikko sitten ja siellä muun muassa Mauri Pekkarinen saatiin esiintymään kanssamme. Siellä oli tällainen paneelikeskustelu tuolla Helsingissä. Se oli ihan, oli myös TEMin virkamies ja VATT:n ekonomisti siellä paikalla. Ja Intokustannus tosiaan kustantanut ja tuossa on noin sosiaalisen median linkit myöskin. Eli toi kaikenhuippu.com on mun henkilökohtainen blogi, jossa on näytekappaleita tästä kirjasta tai näytelukuja muun muassa ja tietysti kaikennäköistä muuta selvennystä yhteiskunnasta ja sen asioista, mitkä ei minulle kuulu, mutta kuitenkin. Eli käydään tässä aluksi ja lopuksi oikeastaan nämä keskeiset asiat meidän kirjassa, mitä mä nyt tähän olen ainakin omalta kohdaltani yrittänyt koota. Sitten tuolla oikein yläkulmassa on tällaiset vaihtuvat kysymykset, niitä on 20. Jos haluatte, niin voitte kirjoittaa mielestänne oikeat vastaukset vaikka puhelimeen tai jos sattuu olemaan kynää ja paperia, niin siellä lopussa saatte sitten myös tietysti oikeat vastaukset. Tai tässä samassa yhteydessä, jos haluatte ihan mulle käy kummin vaan. Mutta asiaan, eli talouskasvu, josta tämä meidän nykyinen järjestelmä enempi tai vähempi on niinku riippuvainen. Siihenkin pikkasen myöhemmin vielä alustetaan lisää sitä joka tapauksessa johtuen aika monistakin seikoista. Tämä meidän yhteiskunta ja järjestelmä ja rahoitussysteemi ei kauhean hyvin toimi, jos talous ei kasva. Ja mitä me löydettiin tämän kirjan kirjoittamisen myötä, niin ja muutkin tahot on tässä löytänyt, esimerkiksi IMF, eli tämä kansainvälinen valuuttarahasto, paljon tietysti kritisoitu, mutta joskus saavat aikaan jotain ihan mielenkiintoisiakin juttuja. Niin se on tämä talouskasvu huomattavasti aiempaa luultua riippuvaisempaa sekä energian että eritoten öljyn kuluttamisen kasvusta ja mahdollisesti alhaisista hinnoista. Sitten meillä on toinen tällainen keskeinen pointti kirjassa. Globaali öljyntuotanto ei ole kohta vuosikymmenen kasvanut merkittävästi, vaikka hinnat on noin nelinkertaistunut. Tuohon markkinoiden toimivuuteen voi siis asettaa pientä kritiikkiä, koska markkinathan pitäisi toimia sillä tavalla, että kun joku hyödykkeen hinta nousee, niin sille etsitään korvikkeita, sitä tuotetaan enemmän tai sen kysyntä vähenee, jolloin hintakin myös pysyy niin kuin kurissa. Nyt se on kuitenkin päässyt tuossa nelinkertaistumaan ja näin poispäin. Niin voi olla, että markkinat ei ole ihan niin toiminut kuin pitäisi. Siitäkin pikkasen myöhemmin vielä lisää. Sitten kolmas keskeinen pointti tässä kirjassa. Kirjassa on se, että Suomessa ei viranomaisten keskuudessa öljyhuipusta ole puhuttu juuri ollenkaan. Meidän haastattelujen perusteella. En ole vielä törmännyt semmoiseen, joka tästä niin kuin hirveästi olisi äläkkää nostanut tai mielipiteitä laukunut. Muutamia ehkä poliitikkoja ja muita vaikuttajia lukuun ottamatta. Eli siellä nojataan esimerkiksi kansainvälisen energiajärjestö IEA:n raportteihin, jotka niellään ihan sellaisinaan, joissa historiallisesti öljyn tuotantoennusteet on tehty sen perusteella, että miten on arvioitu, että kulutus kasvaa. Ollenkaan ei otettu huomioon sitä, että tarvii pumpata ja siinä voi olla jotain fyysisiä geologisia rajoitteita, että miten nopeasti sitä
sitä sieltä saadaan. Mutta se on siis arvioitu sen mukaan, että talous kasvaa näin paljon, joka tarkoittaa, että öljyn kulutus kasvaa näin paljon, joka tarkoittaa, että öljyn tuotanto kasvaa näin paljon. Viime vuosina ne on joutunut vähän sitä ehkä tsekkaamaan uudestaan, että onko siinä mitään järkeä tehdä sitä noin päin. Ekonomisteille aika tyypillistä, pahoittelen jo etukäteen, jos täällä on runsaasti ekonomisteja. Tuo on 2 kertaa piikitelty. Jätetään se vähemmälle. Meidän kirjan aikoihin, kirjan kanssa samoihin aikoihin ilmestytään energia- ja ilmastostrategian 2013 päivitys. Eli siinä päivitettiin 2008 strategiaa, ei kovin merkittävästi. Me ei löydetty sieltä öljyn tuotantohuippua mainittavan ollenkaan. Siellä on sellainen 3-sivuinen liite kuin mineraaliöljyn vähentämisohjelma, missä tästä öljystä ja sen käytön vähentämisestä kyllä puhutaan ja ihan hyviä tavoitteita asetaan, mutta oletuksena heidänkään mielestä ei minkäännäköisiä tuotanto-ongelmia ole tiedossa. Ja sitten ehkä tämä viimeinen pointti, eli tämä hyvinvointivaltio, mitä me tässä nyt ollaan koettu, enemmän tai vähempi, on rakennettu aikoinaan halvan öljyn avulla. Toki sisua ja kaikennäköistä muutakin on siinä kulunut, mutta että toi halpa energia ja halpa öljy on ollut aika keskeisessä asemassa siinä vaiheessa, kun niitä kaivikoneita siellä on tuunattu. Ja ei ole välttämättä sanottu, että se hyvinvointiyhteiskunta toimii silloin, kun öljy ei enää ole halpaa, vaan muuttuu kalliiksi. Okei. Sitten muutama sana ihan vaan öljystä. Mitä sitten? Suomessa käyttää noin 6 litraa päivässä per nokka, 13 tynnyriä vuodessa. Globaalisti sitä menee siis 1000 tynnyriä sekunnissa vähän päälle. Siitä on sellainen kirjakin kirjoitettu, 1000 barrels per second. Suosittelen, se on ihan hyvä. Englanniksi tosi. Ensin kannattaa lukea tietysti tämä suomenkielinen merkkiteos aiheesta. Sitten litra öljyä. Siinä on reilu 10 kilowattituntia energiaa, joka ihmistyöpanoksena mitattuna on sellainen parin viikon työpanos. Eli ihmisen työteho on noin 100 wattia, jos tekee 10 tunnin päivää, niin se on kilowatin päivässä. Ja jos meinaa pitää viikonloppua, niin pari viikkoa menee. Suomessa 24% primäärienergiasta tulee öljystä. Se on suurin yksittäinen energianlähde tällä hetkellä, tosin sen tässä nyt povattu kohta häviävän puulle, kun puun käyttöä on lisätty ja lisätään edelleen. Globaalisti sama homma, suunnilleen samoja lukuja, se on globaalistikin suurin primäärienergian lähde. Sitten ehkä tällainen, joka on helppo kirjoittaa, mutta vaikea käsittää. Se on välillisesti tai välittömästi mukana lähes kaikessa modernin yhteiskunnan toiminnassa. Minä en olisi tullut tänne ilman öljyä, ettekä tekään. Eikä tätä olisi rakennettu, eikä tätä läppäriä olisi, ja niin poispäin. Eli se on lonkeroineen hyvin pitkälle joka puolella, ainakin jollain tasolla. Logistiikka, eli me liikutetaan ihmisiä ja asioita, poislukien siis pelkkä datan liikuttaminen, niin 95% suunnilleen logistiikasta käyttää öljyä. Sitten meillä on sähköjunia ja muutama ydinkäyttöinen sotalaiva siinä sitten onkin. Ja noin 1/2 öljystä menee Suomessa liikenteen tarpeisiin. Sitten tässä on toinen sellainen iso juttu. Se on ominaisuuksiensa vuoksi ainutlaatuista tavaraa. Siitä on helppo jalostaa vähän kaikenlaista. Esimerkiksi keinokuituvaatteet tehdään pitkälti öljystä, on siellä sitten jotain muitakin tietysti. Lääkkeet, muovit, eristeet, rakennustarvikkeet, tietokoneet, komponentit, kaikissa on öljy mukana. Tietysti siihen verrattuna, että tuolla pärrää jollain henkilöautolla, niin johonkin läppäriin ei niin älyttömästi sitä öljyä mene, mutta kyllä se hinta kuitenkin sielläkin näkyy. Ja sitten vielä tämä, että historiassa kun piirretään talouskasvun käyrää ja öljyn kulutuksen kasvun käyrää, niin ne on aika samannäköiset. Siinä vaiheessa kun on tullut
öljysokkeja esimerkiksi 70-luvulla, niin myös taloussokki on ollut sitten tiedossa. Eli halpaa öljyä, mitä meillä oli vielä paria poikkeusta lukuun ottamatta tuohon 2005 vuodelle asti noin suunnilleen, ja sitten se hinta rupesi nousemaan. Ei välttämättä voi sinällään korvata kalliilla öljyllä, ei ainakaan nykyvolyymissa, mitä me käytetään. Kyllähän näitä läppäreitä voi tehdä vähän kalliimmallakin öljyllä, eikä se hirveästi tunnu siinä hinnassa. Mitä me esimerkiksi liikutaan, niin siinä se rupeaa tuntumaan. Ja kun öljy kallistuu, kallistuu lähes kaikki muukin. Tässä on vielä pari käppyrää, että voitte katsella. Oikealla on ruoan hinnan ja öljyn hinnan tämmöinen. Tämän on nähnyt itse jo aika monessa paikassa, joten tulee vielä tässä kertaalle, jos joku ei ole nähnyt. Aika hyvin korreloi. Ja silloin kun ruoan hinta nousee, niin nousee tietysti myös köyhien mellakkahalukkuus eri paikoissa, josta tulee sitten muita yhteiskunnallisia ohjelmia. Me ollaan koko ajan 7 aterian päässä vallankumouksesta. Jos sen verran jää väliin syömättä, niin sitten alkaa tapahtua. Jossain tapahtuu jo. Ja sitten tuossa Suomen öljynkulutus, siellä menee siis 1/2 liikenteeseen, 20% raaka- ja voiteluaineet, siinä on siis muovit ja tällaiset jalosteet mukana. Sitten rakennusten lämmitys 10%. No, nykyhinnoilla toi tulee pienenemään automaattisesti, sitä mukaan kun öljykattilat tulee tiensä päähän. Se on aika hidasta, koska ne kestää vuosikymmeniä, mutta kyllä se tässä hiljalleen tapahtuu. Sitten on toi kymmenys, maametsätalousrakennustoimi, on ehkä yllättävän vähän. Jos hirveästi huolehtii siitä, että nyt ruoka loppuu, kun traktorit jää öljypulan takia menemättä pelloille, niin kyllä niille ehkä sitä polttoainetta riittää, jos niillä farmereilla vaan on varaa siitä maksaa. Se on tietenkin eri asia. Ja sitten meillä on teollisuuden energia 13%, josta itse asiassa yli 1/2 menee yhteen paikkaan. Eli nyt kun muistaa sen paikan nimi, yksi masu, niin se nyt oli Rautaruukin eräs masuuni, jossa menee tuota Tornion jalostehdas. Mahdollisesti, joo. Sinne menee aika reilusti tuosta teollisuuden energiasta. Se voidaan kuulemma muuttaa koksiksi. Ja mitä se tekee sitten päästöille, koksi on aika hiilipitoista. Ja tuontienergiaa se on se koksikin. Mutta katsotaan. Sitten vähän pikkasen lisää vielä tuosta talouskasvusta. Eli tykkäs siitä tai ei, tämä meidän nykysysteemi on siitä aika lailla riippuvainen. Sitten jos me halutaan muuttaa sitä, niin sit se on toinen keskustelu. Varmaan Ville mielellään järjestää siitäkin tällaisen iltaman. En tiedä, onko mulla siihen mitään sanottavaa, mutta tiedän muutaman ihmisen, jolla ehkä on. Eli kun meillä on nämä öljytehokkaat tavat kasvattaa taloutta, eli palvelut ja tämmöinen niin sanottu aineeton talous. Ne kuitenkin makaa kaikki tämän reaalitalouden pohjalla, eli niiden ihmisten tarvii syödä ja tarvii ostaa se läppäri ja liikkua ja elää. Ja nykyinfrastruktuuri, vuosisadan rakennusponnistus on rakennettu sillä tavalla, että se toimii öljyllä. Sille ei oikein voi mitään. Sitä kannattaa ruveta muuttaa, mutta se vie joka tapauksessa vuosikymmeniä, että sitä saadaan niin kuin merkittävästi vaihdettua johonkin muulle energialähteelle, onko se nyt sitten sähkö tai. Ja tästä johtuen, jos globaali öljytuotanto ei nouse, siis tasaantuu tai laskee, niin se taloudellinen toiminta, mitä sillä energialla voidaan tehdä, niin myöskin vähenee. Pois lukien sitten, että jos tehokkuus kasvaa, eli polttomoottorien tehokkuus, jos se kasvaa, niin vähemmällä bensalla pääsee saman määrän, mutta tietysti tekee mieli ajaa sitten vähän enemmän, kun se on halvempaa. Sitten on tämä yksi keskeinen pointti, eli öljyhinta nousee. Ihmiset käyttää tämmöisiin niin sanottuihin välttämättömyyksiin, eli energia, polttoaineet, ruoka, tietyn rahamäärän. Ja öljyn hinta vaikuttaa niihin aika paljon. Ja jos tulot ei nouse, mutta öljyn hinta nousee, nousee energian hinta, ruoan hinta, silloin jää vähemmän muuhun kulutukseen. Suomalaisilta on monesti kysytty bensapumpuilla, että mikä on se kipuraja. Ei meillä ole kipurajaa. Ne aina sanoo sen, joka virheellisesti johdetaan sit siihen johtotulokseen, että ei ole ongelmaa. Bensa ei ole koskaan liian kallista. Ihmisillä on aina näköjään varaa ja haluaa ostaa sitä.
tosiasiassa niillä ei ole oikein vaihtoehtoa. Sitten on pakko mennä aamulla autolla töihin. Niillä ei ole tarpeeksi houkuttelevaa muuta vaihtoehtoa. Eli ne maksaa sen 2,5 euroa sitten tarvittaessa litralta. Mutta ne käyttää vähän vähemmän sitten ravintolassa käyntiin tai kulttuuriin tai johonkin muuhun niin sanottuun vapaaehtoiseen kulutukseen. Ja koska meidän systeemi on riippuvainen siitä, 60% Suomesta, Suomen taloudesta on tätä kotimaista kulutusta, niin se tuo sit sitä kautta kuitenkin ongelmia. Eli vähemmän kulutetaan ravintoloissa, niin ravintolaväki saa potkut ja sit niillä on entistä vähemmän rahaa kuluttaa ravintoloissa ja niin poispäin. Kierre on niin sanotusti valmis, tästä vähän lisää myöhemmin. Sitten meillä on tämä niin sanottu velkavetoinen kasvuriippuvainen järjestelmä, josta tuossa vähän jo puhuin. Se ajautuu ongelmiin, jos talous ei pysty kasvamaan. Paniikissa se yrittää hoitaa niitä kaikenlaisilla hintakuplilla. Eli se sijoituspääoma, mitä tuolla maailmalla liikkuu, niin se aina menee sen parhaan tuoton perässä. Jos johonkin ruvetaan puhaltaa jotain kuplaa, niin kaikki menee sijoittamaan sinne, koska sieltä saa parhaat tuotot. Jossain vaiheessa se kupla poksahtaa, niin sitten siirrytään seuraamaan. Tietysti rahaa voi painaa lisää. Sillä voidaan hoitaa ehkä velkaongelmaa, tai sitten voidaan ottaa tietysti lisää velkaa, niin kuin me Euroopassa tehdään. Mutta tämä systeemi ei lähtökohtaisesti näytä ymmärtävän tätä ongelman taustalla olevaa kallista energiaa ja öljyä. Tässä on vielä pari käppyrää. Vasemmalla tämmöinen BKT:n kasvuprosentti vastaan öljyntuotannon kasvuprosentti korreloi kohtalaisesti. Pientä irtaantumista tuossa on jossain vaiheessa ollut, mutta saa nähdä. Ja sitten oikealla puolella on tämmöisen teorian, joka sanoo, että öljyn hinnalla ei ole väliä sille talouden kehitykselle, niin kyllä se oikeastaan on, että siinä on vasemmalla puolella matala öljyn hintabudjetti ja oikealla puolella korkea öljyn hintabudjetti. Ja se, mikä tuolla vaihtuu, on tuo everything else, niin se on se vapaaehtoinen kulutus. Eli meidän täytyy maksaa vuokra tai laina, meidän täytyy ostaa ruokaa, polttoainetta, sähkö ja sitten kaikki muu on se, mistä tingitään näiden jälkeen. Okei. Onko kukaan seurannut noita yläraidissa olevia kysymyksiä? Hyvä. Aika usein, kun puhutaan öljyhuipusta, niin ensimmäinen vasta-argumentti on sellainen, että eihän öljy lopu koskaan. No ei lopukaan. Tämä ilta oli öljystä ja sen loppumisesta, mutta siinä oli heti virhe. Ei se lopu. Mutta se, mistä nyt puhutaan öljyhuipun kohdalla, tarkoittaa tuotannon maksimivolyymia hetkellisesti. Eli esimerkiksi 1 000 000 tynnyriä päivässä. Tällä hetkellä siis 29 miljoonaa tynnyriä päivässä. Ja koska öljy on uusiutumaton, ainakin ihmisnäkökulmasta, niin se jossain vaiheessa kääntyy väkisinkin laskuussa sen tuotantovauhti. Se seuraa tällaista suunnilleen kellokäyrän muotoista käppyrää. Aika usein mekin tässä kirjan julkaistuksen myötä päästiin muutaman lehden palstalle, kun kävi seuraamassa niitä kommentteja, niin sieltä jo melkein jokaisesta löytyi tämä Limits to Growth, eli kasvurajat raportti 70-luvulla. Siitä lähtien on jo kohkattu, että öljy loppuu. No, jos ne kirjoittajat olisivat itse asiassa lukenut sen raportin, niin voisi olla, että ne olisivat tullut toiseen johtopäätökseen, kohkaa kuitenkin. Että tässä öljyhuipussa ei ole kysymys siitä, että öljy loppuu. Ei se mihinkään lopu. Sitten aika monesti viitataan tähän virallisiin öljyvarantoihin, jotka tuntuu jatkuvasti kasvuvan. Niistä vähän myöhemmin vähän lisää. Mutta öljyhuipussa, peak oil, siinä ei ole kyse öljyn loppumisesta. Kyse on siitä hetkestä, jolloin öljyntuotannon volyymiä ei pystytä enää kasvattamaan. Ja tässä koitetaan nyt sitten tuoda taustaa sille, että miksi se on iso juttu. Äsken oli se talouskasvujuttu. Talous ei kasva, jos ei sillä se energia lähde kasva, mikä sitä talouskasvua tekee. Ja niin poispäin. Eli tuollain kansanomaisesti se voisi sanoa, että tankin koolla ei ole mitään väliä, vaan olennaista se pilli, millä se tulee sieltä ulos.
Mä voisin antaa teille nyt itse asiassa jokaiselle pilliä kokeilla, että onko sillä mitään väliä, että täällä on happea vaikka kuinka paljon. Jos te rupeatte hengittelemään sen pillillä. Se rupeaa vähän ajan päästä ahdistaa. Sitten kun otetaan siihen sellainen, että rupeatte juokseen paikallaan samaan aikaan, niin kuin meidän talous koko ajan nopeammin ja nopeammin. Se rupeaa ahdistaa vähän enemmän ja enemmän. Siitä on niin kuin kyse. British Petroleum eli BP arvioi noin 1600 gigabarrelia eli miljardia barrelia tunnettuja öljyvaroja. No, niistä kuitenkin noin 300 gigabarrelia on varmistamattomia poliittisia reservejä. Tarkoittaa siis käytännössä sitä, että 80-luvulla muutama OPEC-maa nosti ihan vaan ilmoittamalla omia tuotettavissa olevia öljyvarantoja ilman, että sen suurempia etsintöjä tai muitakaan tarvitse järjestää. Aika peräjälkeen siinä oli pikkasen sellaista nokitteluhenkeä jopa. No, voi olla, että niillä on se öljy, voi olla, että ei ole. Tuossa se niin kun keskeinen pointti on se, että me ei voida tietää sitä, koska sinne ei pääse kukaan varmistamaan, vaan niin kun riippumaton osapuoli. Sitten siellä on 400 gigabarrelia tämmöisiä bitumia ja raskaita öljyjä, joita ei voida tuottaa tavallisesti, vaan niitä käytännössä valmistetaan. Niiden tuotannon lisääminen on paljon hitaampaa kuin tavallisen öljy. Se ei ole siis sama asia, vaikka se tankki onkin iso, niin siellä on kaikennäköistä tällaista taukkaa. Aika monien arviot tämän hetken kokonaisvaroista asettuu tuohon 1000 gigabarrelin paikkeelle plus miinus 200. Ja löytämättä on arviolta noin 300, tekee yhteensä siis 1500. No mennään aika lähelle tätä PP:n juttua, mutta tämä on siis 100 vuoden aikana, mitä löydetään, on toi 300. Tällä vuosisadalla. Nykykulutuksella toista 1500 riittää alle 50 vuodeksi. Ja nyt kun puhutaan siitä tuotantovauhdista, niin me tuskin pystytään tuottamaan sitä sillä tavalla, että se sitten yksi kaunis päivä vaan ei enää tule tippaakaan. Vaan kyllä se laskeutuu sillä vähän tasaisemmin. Toivottavasti ainakin tasaisemmin. Muuten me ollaan kustassa. Jees. Toinen argumentti, millä tätä öljyhuippua kohtaan hyökätään usein, on tämä, että markkinat kyllä hoitaa ongelmaa. Tätä vähän sivusin tuossa alussa jo. Eli kun öljy kallistuu sille, että sitä korviketta ja vähennetään käyttöä. No, me kirjoitettiin tätä kirjaa, niin huomattiin muutama tämmöinen juttu. Se ongelma oli, että se öljy oli aika ainutlaatuista ominaisuuksiltaan ja sitten se volyymi. Eli jos se on tällä hetkellä meidän suurin primäärienergialähde, niin mistä me keksitään joku yhtäkkiä joku toinen primäärienergialähde, millä me korvataan se suurin, tai edes osittain. Tuosta tulee vähän myöhemmin lisää. Sitten pikkasen näitä ekonomistien termejä. Eli luin tuossa äskettäin semmoista OECD-raporttia, että mitä ihmettä, jos öljyn hinta rupeaa taas nousemaan. Siellä todettiin, että kulutusjousto on lyhyellä aikavälillä nolla. Se tarkoittaa siis sitä, että vaikka hinta nousee, niin meillä ei ole mitään vaihtoehtoja. Me ostetaan sitä silti suunnilleen sama määrä kuin ennenkin ja tingitään siitä kulutuksesta jossain muualla. Ei ole riittävän houkuttelevaa vaihtoehtoa öljyn käyttöön. Eli öljyn kulutus on lyhyellä tähtäimellä epäelastista. Hienoja termejä. Keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä, eli tämä on niin kuin 5 vuotta ja 10 vuotta ja näin pois. Se jousto on 0,25, eli jos prosentti nousee hinnat, niin kulutus vähenee 0,25. Sekään ei ole ihan hirveän paljon kuitenkaan. Siihen öljyyn menee silti vielä rutkasti enemmän rahaa kuin aikaisemmin. Joka tekee ongelmia sitten siellä vapaaehtoisessa kulutuksessa, kun me ei voida käydä niin paljon ravintolassa syömässä kuin me haluttaisiin. Tai mitä ravintolaomistaja haluaisi. Sitten tämä toinen pointti, eli se hinta on nelinkertaistunut, mutta tuotanto ei ole juurikaan noussut. Eli myös öljyn tuotanto on epäelastista. Me ollaan siis epäjoustavilla markkinoilla. Mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi tuotannon häiriöt aiheuttaa moninkertaisia tai kymmenkertaisia hintaheittelyitä joustaviin markkinoihin verrattuna. Esimerkkinä siis häiriöstä tämä parin vuoden takainen Libyan sisällissota, jossa lähti reilu 1 000 000 tynnyriä pois tuotannosta. Se nosti hintoja aika nopeasti, kohtalaisen paljon, koska markkinat oli epäjoustavat. Eli jos ne markkinat sitä ongelmaa nyt hoitaakin, niin jälki on aika kauheita. Tulee taantumia, työttömyyttä ja kaivetaan sitä tynnyripohjalta yhä likaisempia korvikkeita.
Sitten te kaikki varmaan palaatte halusta tietää, mikä on maailman öljyntuotannon tilanne nyt. 2012 se tuotanto itse asiassa nousi yllättävänkin paljon, noin 2%. Kun se tähän mennessä on ollut viime vuosina noin 0,5%. Se on siis merkittävä kasvu. Lähinnä se tuli Pohjois-Amerikasta, jossa on nyt ruvettu tekemään tätä liuskeöljyä ja toki tietysti Kanadassa bitumilouhokset leviää. Mutta että, kun miettii sitten, että mitä siihen on vaadittu, niin Jenkkien öljynporauskalusto on kaksinkertaistunut muutamassa vuodessa. Ja 2/3 globaalista kalustosta on siellä. Ja sitten ne saa 1 000 000 tynnyriä lisää vuodessa. Jee. Se on aika kallista. Siitä liuskeöljystä tulee tuossa kohta vähän lisää. Aika monet tahot on ennustanut tätä kaikkien nestepolttoaineiden tuotantohuippua, eli siinä on biopolttoaineet ja liuskeöljyt ja kaikki mukana, jalostamon lisäykset ja ties mitkä. Se on suunnilleen tuossa 90. Mitä se tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan nyt aika lähellä sitä, kun meillä on nyt 89. No voihan se mennä 91, tai sitten voi olla, että tuo 89 on se maksi, niin me päästään ja tästä rupeaa sitten putoamaan, mutta pointti on se, että se on aika lailla lähellä. Ja vuoden 2005 jälkeen globaali öljyntuotanto siirtyi tällaiseen uuteen hitaaseen kasvuun. Et jos sinne piirtelee trendiviivoja, niin ennen sitä se oli vielä näin, mutta se on näin. Perinteinen raakaöljy ei ole kasvanut käytännössä lainkaan. Eli kaikki mitä me saadaan, niin on kaikennäköisiä tämmöisiä korvikkeita. Niin sanottuja korvikkeita. Vaikka hinta on 4-kertaista. Sitten meillä on myös tällainen pieni poliittinen ongelma, että Saudi, Venäjä esimerkiksi ei voi laskea sitä öljyhintaa enää kauheasti alle $100 barreli, koska niiden yhteiskunta on jo tullut aika riippuvaiseksi tästä uudesta kalliista hinnasta. Siellä on sosiaaliset ohjelmat ja asehankinnat ja muut kaikki kiinni siitä, että öljytuloja tulee jatkossakin aika mittavasti. Joka johtaa siihen, että 2012 lopussa ne itse asiassa vähensi tuotantoaan. Sitä nyt on sitten spekuloitu, että minkä takia, mutta yksi syy on varmaan se, että liuskeöljytuotanto kuitenkin Pohjois-Amerikassa kasvoi ja uhkasi tässä alentaa öljyn hintoja, niin he meinasivat, että mitä jos myydään se öljy sitten huomenna, kun se hinta taas nousi. Se on sinänsä heidän näkökulmastaan tosi järkevää, mutta markkinatalous ei tykkää tuommoisesta suunnittelemisesta ollenkaan, kun sen mielestä pitäisi kaikki saada nyt heti, jotta se olisi mahdollisimman halpaa. Okei? Käytännössä me eletään siis öljyhuipun aikaa nyt, vaikka mä tuossa höpisinkin, että tällä vuosikymmenellä ja niin pois. Sillä tuotantohuipun tarkalla akateemisella ajankohdalla ei ole hirveästi merkitystä, koska se kuitenkin tapahtuu tässä lähiaikoina. Se ei ole merkittävästi nykyisestä tuotannosta poikkeavaa. Varautuminen siihen vie vuosikymmeniä, tästä pikkasen myöhemmin lisää. Ja meillä on nyt jo nämä vaikutukset, mitä öljytuotantohuipulle on ennustettu, eli korkeat ja poukkoilevat hinnat, talousvaikeudet, kiristyvä geopolitiikka ja sitten voitte keksiä itse lisää. Niitä löytyy tuolta kirjasta itse asiassa lisää. Ja kun tämä tilanne tässä etenee, niin sehän etenee pääsääntöisesti huonompaan suuntaan. On niin kuin sopeutumisen kannalta, eli nämä ongelmat tulee pahenemaan, sopeutumistoimet tulee kallistumaan suhteessa, koska öljy kallistuu ja yhteiskunnan investointikyky heikentyy. Tätähän on Suomessakin nyt seurattu muutama vuosi, kun talous on yskinyt. Se on aika hyvä kiteytys pääekonomistilta Pati Pirolilta tästä IEA:n kansainvälisestä energiajärjestöstä. Olisi hyvä, jos valtiot olisivat aloittaneet valmistautumisen noin 10 vuotta sitten. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä en tiedä sitten, minkä takia ne julkaisee niiden raportteja, jos se kuva on kuitenkin varsin erilainen. Niin toisaalta sieltä on rivien välissä luettavissa kaikennäköistä. Sitten pikkasen näistä öljynkorvikkeista, mitä tässä jo mainittiin. Eli perinteinen raakaöljy tarkoittaa maalta matalassa vedessä pumpattavaa nestemäistä öljyä. Sen tuotanto on suhteellisen halpa, muutaman dollarin barrelilta noin keskimäärin. Sitten meillä on syvämeren öljy, arktinen öljy, ne on laadultaan suunnilleen samanlaisia, mutta tuotanto on paljon kalliimpaa, koska pitää rakentaa tuommoisia Eiffeltornin kokoisia porauslauttoja ja
mennä johonkin arktiselle alueelle katselemaan. Siellä on näitä kaikkia Deepwater Horizon onnettomuuksia, mitä tulee jatkossa lisää, jos sinne lisää poraustoimintaa viedään. Sitten meillä on tämä bitumi, eli erittäin raskas öljy, mitä siellä Kanadan Albertassa tuotetaan. Sehän on siis samaa, mitä asfalttia. Asfalttia tehdään siitä ja kattohuopaa ja kaikkea sellaista. Se ei siis jalostamatta kulje esimerkiksi putkia pitkin ollenkaan, vaan siihen pitää sotkea kevyempää öljyä mukaan. Se on myös myrkyllistä. Ja se tuotanto, se ei ole pumppaamista tai tuottamista, vaan se on valmistamista. Eli se on aika lailla eri juttu. Sitten tuossa on vielä, missä sitä on, niin Kanadassa ja Venezuelassa on näitä raskaita esiintymiä. Se suunnilleen 400 gigabarrelia. Sitten meillä on kondensaatit ja nestekaasut. Niitä saadaan kaasun tuotannon yhteydessä. Ja mikä on huomioitavaa, niin esimerkiksi tämän mainitun IEA, eli energiajärjestön näkemyksien mukaan noin 2/3 tulevasta öljyntuotannon kasvusta tulee olemaan näitä kevyitä nesteitä, joka sitten vaatii myös kaasun tuotannon kasvattamista, koska se on niin kuin oheistuote siitä. Tämä liuskeöljy on myös aika pitkälti näitä. Liuskeöljystä on viime vuosina aika paljon puhuttu. Tai oikeastaan Suomessa nyt vasta viimeinen vuosi. Sitten toinen sivu vielä, biopolttonesteet. Ensimmäinen, toinen, kolmas sukupuoli. Siellä on sukupolvi. Siellä on öljykasvit ja etanolit ja tämmöiset, jotka on helppoja tehdä, mutta ne kilpailee ihmisten kanssa siitä samasta kalorista periaatteessa. Peltokasveja, niihin usein esimerkiksi näillä leveysasteilla menee suunnilleen se sama energia, mitä siitä sitten lopulta saadaan. Sitten meillä on toinen sukupolvi, sellupohjaiset, eli ruohot ja puut ja tämmöiset. Ja kolmas sukupolvi, siintää jossain tulevaisuudessa, eli levät ja muut tämmöiset, mitä nyt laboratorioissa kyllä kovasti kehitellään, mutta niissä aina omat viiveensä. Sitten on synteettiset polttoaineet, eli hiilen nesteytys, kaasun nesteytys ja biomassan nesteytys. Tuo biomassan nesteytys on siis käytännössä tota toisen sukupolven sellupohjaista. Käytetään semmoista kuin Fischer-Tropsch-menetelmää, joka saksalaiset tuossa viime vuosisadan alussa kehitti. Niissä on tämmöisiä ongelmia. Laitoskapasiteetti, lähinnä siis tässä toisen sukupolven. Eli jos olette seurannut näitä uutisia Suomessa, niin tämä Vapon kaavailema laitos, se on 500 miljardin luokkaa noin investointina. Ja sillä saadaan joku prosentti Suomen öljyn käytöstä sitten valmistettua. Eli niitä pitäisi olla useampi 10, niin sitten ruvettaisiin niinku tekemään oikeasti merkittävästi. Sitten tietysti toi hyötysuhde on aika surkea, että aika paljon energiaa menee lämpönä hukkaan. Meidän Suomessa on se puun energiakasvu tai metsien energiakasvu noin 200 terawattituntia. Niin sit, jos siitä laskee, että saadaan vaikka 30% tai vaikka 50% hyötysuhteella, niin siitä saadaan 100 terawattituntia. Se vastaa suunnilleen nykykäyttöä, mitä me käytetään raakaöljyä. Mutta sitten me ei tehdä puusta yhtään mitään muuta. Kaikki tukit menee sinne. Eli niille raaka-aineille on aika paljon muutakin käytetty. Vielä pari sanaa tästä liuskeöljybuumista, jos olette sitä ihmetellyt. Eli sehän nyt on tämä viimeisin ammus, millä tätä öljyhuippua on ammuttu alas ja peruttu ja ikuisiksi ajoiksi poljettu maan alle. Jenkeissä kokonaisverot on siis arviolta 24 gigabarrelia, eli se vastaa noin 10 kuukauden globaalia kulutusta. Tämä ei ole ehkä ihan niin paljon, mitä mainoslauseista voisi päätellä. Siellä on kaksi esiintymää, mistä melkein kaikki, yli 80% tämän hetken tuotannosta on. Ne on Bakken ja Eagle Ford. Kalifornia mahdollisesti, jos ne saa vihreät haudattua johonkin ja ympäristönormeja vähän kevennettyä, niin aloittavat siellä tuotannon. Siellä jo tietysti odotellaan kovasti näitä liuskeöljyryntäystä, että saataisiin vähän valuuttaa. Siellä on 2/3 tunnetuista varoista tällä hetkellä, se on sinänsä iso juttu. Jos nykyistä tuotantokalustoa ja porausmääriä jatketaan, niin liuskeöljyn tuotannon huippu on 2016 Pohjois-Amerikassa.
noin 2,3 miljoonaa tynnyriä päivässä. Se on nyt suunnilleen 1,2. Ei se siitä suunnilleen tuplautuu vielä. Sitten se putoo siitä aika nopeasti. Tuossa tulee kohta siitä graafi vielä. Mutta että omavaraisuuteen, mitä myös mediassa on paljon kohkattu, niin siihen on vielä jonkin verran matkaa tuo 10 miljoonaa barrelia. Jenkit käyttää vähän vajaa 20 miljoonaa barrelia päivässä. Eli kyllä siellä löytyy sitten säästettävääkin vielä, vaikka tuotanto kasvaa. Liuskelyn tuotanto on aika kallista. Bakkenilla yksi porakaivo maksaa 10 miljoonaa. Tuotannon break-even hinta, eli se, millä se jää suunnilleen omilleen, on $80 paikkeilla per tynnyri. No se on se hinta, mitä siellä nyt tällä hetkellä millä öljystä maksetaan. Jatkossa se voi tulla nousemaan se hinta, koska hyvät alueet on tuotettu ensin ja trendi on aika selvä, että sitten uusien lähteiden tämä initial production eli IP, alkutuotanto, niin laskee koko ajan. Sitten meillä on tämä globaali liuskeöljybuumi, joka on käynnistymässä. Siitä on aika erilaisia arvioita. Siellä on siis 1000-kertaisia heittoja siitä, että kuinka paljon sitä oikeasti on tuotettavissa. Niin jos mä olisin poliitikko, niin mä ehkä miettisin 2 kertaa, että mitä mä nyt sieltä sitten uskon ja mihin mä niinku rakennan maani tulevaisuuden energiapolitiikan. Liuskeöljy toki voi tarjota tällaista kohtuuhintaista energiaa, mutta mä ehkä käyttäisin sen mieluummin sen energian siihen, että rakentaisin jotain infrastruktuuria, mikä ei tarvitse sitä energiaa, enkä vaan niinku jatkaisi bileitä hamaan tappiin. Sitten Venäjällä on tämä Bashenovin esiintymä, joka on enemmän tai vähemmän valtava. Siitäkin on just aika monta desimaalipilkkua vaihtelee näitä arvioissa. Siellä on läntiset öljyyhtiöt saatu houkuteltua nyt mukaan ja lähivuosina, kunhan hallinto tekee verohelpotukset, joita se on jo lupaillut, niin Exxoni menee sinne kokeilemaan, että mitä siellä lähtee. Tässä on tämä pari käppyrää tuosta liuskeöljytuotannosta, eli nämä on ihan toteutuneita tuotantotietoja. Oikealla puolella tyypillinen Bakken esiintymän tuotantokaivon kehityskäyrä. Eli tuolla vasemmassa laidassa on se IP, Initial Production. Ja 2 vuoden päästä se on laskenut noin 80%. Eli se putoaa aika nopeasti, se vähän hiljenee siitä. Mutta toi tarkoittaa sitä, että niitä pitää porata koko ajan lisää. Huimaa vauhtia. Porauskalusto on siellä jatkuvasti kovasti käytössä. Toi vasemmanpuoleinen graafi taas kuvaa sitä, että kuinka paljon sinne on arvioitu tämmöisiä sopivia porauskohtia. Ne loppuu tuossa 2017. Jos ei niitä keksitä jostain lisää, eli löydetä tavallaan lisää öljyä, niin tuotanto rupeaa putoamaan aika nopeasti. Sitten on vielä pari tämmöistä tilannetta heikentävää mekanismia, jota esimerkiksi viranomaisten suusta en ole koskaan vielä tai kynästä nähnyt käytettävän. Eli semmoinen kuin Export Land Model, eli viejämaan kulutusmalli. En ole nähnyt sitä oikeastaan missään tämmöisissä viranomaisten esittämissä jutuissa, mutta se on kuitenkin varsin todellinen juttu. Eli öljyä vievät vaikka nyt Saudi-Arabia, ja sillä vaurastuvat maat lisäävät voimakkaasti omaa kulutustaan, mikä johtaa vientiin päätyvän öljyn määrän putoamiseen nopeammin kuin mitä se niiden tuotanto varsinaisesti putoista. Ja se tuotanto voi jopa kasvaa vähän. Jos se niiden oma kulutus ja rällääminen kasvaa nopeammin, se vähentää sitä vientiin. Eli meille tarjottavan öljyn määrää. Sitten toinen komponentti, siinä on nämä kehittyvät maat, Kiina ja Intia, jotka kasvattaa omaa öljynkulutustaan tosi voimakkaasti. Niillä on kaikenlaisia kahdenvälisiä diilejä, esimerkiksi Venäjä ja Kiina tässä justiinsa sopivat tulevista diileistä. Eli se tarkoittaa sitä, että se öljy ei päädy missään vaiheessa vapaille tai avoimille markkinoille, mistä suurin osa länsimaista sitä kuitenkin, varsinkin tämmöiset pienet valtiot sitä niin kuin ostaa. Se vähenee siellä, niin se tietysti vähän huolestuttava trendi. Ja 2005 olikin tähän mennessä huippu, mitä avoimille markkinoille on öljyä päätynyt, eli tässä ollaan nyt jo 8 vuotta mennyt pikkuhiljalleen ja alaspäin siitä. Sitten tuossa käppyrät. Vasemmalla puolella tuo vihreä on siis Available Net Exports, eli nettovienti
josta on vähennetty kuluttajien oma, tuottajien oma kulutus ja sitten Kiinan ja Intian oma siivu, minkä ne hoitaa joko kahdenvälisillä sopimuksilla tai sillä, että niillä yksinkertaisesti on tällä hetkellä enemmän varaa maksaa siitä seuraavasta öljytynnyristä kuin meillä, koska ne käyttää sitä niin paljon vähemmän suhteessa. Eli vuodesta 2005 ollaan tultu aloittaa. Sitten meillä on oikealla hyvä esimerkki tästä export-modellista, joka Egyptin öljyntuotanto, joka on toi harmaa palkki, ei ole hirveästi laskenut. Mutta koska oma kulutus on kasvanut aika voimakkaasti, niin nettovienti on kävi tuossa miinuksella. No sitten ne rupesi siellä rähiseen keskenään ja elintaso putosi ja kaikennäköistä muuta, niin se palautui taas plussalle. Eli Egyptistäkin voidaan taas ostaa öljyä. Mutta tuossa on aika hyvä trendi sille, että siinä vaiheessa kun tulee nettoviestä nettotuojaksi, niin hallinto lähtee vaihtoon ja keksitään jotain uutta. Sitten meillä on toinen tällainen konsepti, mitä ei ole kauheasti näkynyt tuolla viranomaisilla, eli ero ei. Öljytuotannon ja eritoten korvikkeiden keskeinen ongelma pidemmällä aikajänteellä on heikentyvä ero ei. Ero ei tarkoittaa siis tuotantoon laitettavan energian ja siitä saatavan energian välistä suhdetta. Nettoenergiaa ehkä noin niin kuin suunnilleen. Eli öljyn kohdalla se on ollut 100:1 vielä 100 vuotta sitten. Nyt se on lähemmäs 10:1 noilla uusilla, ehkä allekin. Monet on laskenut, mikä on teollistuneen yhteiskunnan minimiero ei. Se on aika lähellä tuota 10:1. Eli jos mennään kovasti sen alle, niin sitten meistä joka toinen rupeaa kohta olemaan niin kuin energiahankinta töissä. Viimeksi näin oli tuossa, kun elettiin agraariyhteiskunnassa, kun kaikki oli melkein energiahankinta töissä, eli peltotöissä. Siellä hankittiin sitä energiaa lähinnä siis ravintoa. Sitten nämä korvikkeet, mitä tuossa äsken käytiin läpi, niin harvemmin yltää tuohon 10:1. Bitumilla esimerkiksi se on 3, 4 tai 5 eroi. Sillä ei oikein pyöritetä tällaista yhteiskuntaa, joten sitä ehkä kannattaisi käyttää semmoiseen siirtymävaiheeseen. Ei yritettäisi jatkaa niitä bileitä, vaan vähän niin kuin himmentää niitä. Kun meillä on kallistuva energia, niin se oikeastaan tarkoittaa heikentyvää eroa. Eli yhä isompi panos siitä energiasta joudutaan ohjaamaan takaisin siihen energiantuotantoon ja se kokonaishinta nousee. Kun bensan hinta nousee, niin tuolta se juontaa. Toki siinä voi olla verottajakin välissä kuitenkin. Sitten meillä on tällainen keskeinen ongelma, että läpi meidän lähihistorian muutama 100 vuotta me ollaan pääasiassa siirrytty käyttämään yhä tiiviimpiä energianlähteitä, eli puu, kivihiili, öljy, uraani. Nyt meillä on osittain tulossa sellainen takapakki, mutta sitten toisaalta me ollaan kuitenkin jatkettu puun, kivihiilen ja öljyn käyttöä, vaikka me ollaankin otettu uusia käyttöön. Eli ei me pystytä niin kuin nyt siirtymään öljyn käytöstä takaisin puun käyttöön, koska me käytetään jo se puu. Se on aika keskeinen. Me tarvitsee sitten vähentää. Ensisijaisesti öljyhuippu mun mielestä on polttoainekriisi. Ja pidemmällä aikavälillä tulee sitten energiakriisi, jos me sössitään energiapolitiikka, jota tietysti tehdään niin kuin vuosikymmenten aikajänteellä, mutta poliitikoilla usein on sellainen ongelma, että ne ei pysty omassa toiminnassaan välttämättä tekemään ihan näin pitkäjänteistä. Toivottavaa olisi, että pystyy. Okei. Ilmastonmuutos. Sellainen pikkujuttu, mikä tässä on kanssa taustalla tapahtumassa, eli siitä pari sanaa. Miten öljyhuippu vertautuu ilmastonmuutokseen? Eli jos meillä on vähemmän jatkossa poltettavaa, niin sehän on hyviä uutisia sitten ilmastonmuutokselle tavallaan. Eli esimerkiksi noin 2007 IPCC-skenaariot olettaa, että öljyä käytetään enemmän ja enemmän hamaan tappiin asti, välittämättä siitä, että sitä ei todellakaan ole niin paljon. Eli se polttaminen tulee vähän vähemmän. Mutta sitten meillä on kuitenkin tämän verran tunnettuja öljy-, hiili- ja kaasuvaroja, että 4-6 asteen lämpeneminen ilman minkäännäköisiä positiivisia takaisinkytkentöjä, eli jos meret noin jäätiköt sulaa ja ikiroudat ja muut, niin ne voisivat ruveta lämmittämään tätä ilmastoa vähän siellä nopeammin, mitä ton, pelkästään tuon hiilidioksidin myötä tulisi.
sitten on tällä taas kerran taloudellinen ja sosiaalinen ongelma siitä, että jos tämä öljyn tuotantohuippu tulee hallitsemattomana, ei yllätyksenä niin sanotusti, niin todennäköisesti meillä on sellainen ratkaisumalli siihen, että sitten me ruvetaan tonkkiin näitä likaisempia ja muita korvikkeita, että me saadaan se päivän annos niin sanotusti. Eli jos talouskasvu kituu, elintaso laskee, niin ihmisiltä unohtuu valitettavasti ensimmäisenä pidemmän aikavälin ympäristön suojelu. Mulla on flyykeli kotona, jos me meinaan jäätyä ja missään muussa ei ole polttopuita, niin mä poltan sen. Toivon, että huomenna mä löydän jostain toisen flyykelin. Näin se menee. Lyhyt tähtäin rulaa, pitkän tähtäimen ylittää aika usein. Sitten tässä on vielä tällaisia rajaehtoja, että jos me haluttaisiin hillitä se alle 2 asteen, no voi olla, että se ei ole enää edes mahdollista, mutta että viralliset tahot haluaa kuitenkin positiivisesti näin uskoa ja politiikkaa sille tehdä, niin kivihiilen polttaminen pitäisi lopettaa käytännössä heti. No mehän poltetaan sitä koko ajan vaan enemmän ja enemmän, että se on ollut menossa vähän väärään suuntaan. Ja öljy- ja maakaasunkin käyttöä pitäisi rajoittaa aika rajusti. Se ei ole niin kuin neuvoteltavissa oleva juttu, vaan se on valitettava tällainen fysikaalinen fakta. Se on tietysti vähän epäreilua todeta, että se meni jo se juna. Meidän mielestä siitä pitäisi voida niin kuin neuvotella, että meneekö se juna nyt vai ei. Se on ihan sama ilmastonmuutoksessa. Se viimeinen järkevä aloitusajankohta meni jo. Öljyhuipun kanssa se meni jo. Mutta ollaan tällaisessa nihkeessä tilanteessa, että juna on mennyt ja sitten pitäisi vielä jotain tehdä. Sitten toi, jos tuota polttamista rajoitetaan, niin sehän kyykkää meidän talouden, koska kaikki ne resurssit ja varat, mitä on arvioitu olevaksi, niin on moneen kertaan jo pantattu ja lainotettu ja arvotettu niiden yhtiöiden taseisiin. Jos ne hävitetään sieltä jollain lainsäädännöllisellä kikalla, näiden yhtiöiden arvo romahtaa, joka romahtaa sitten koko systeemin. Sitten se on IEA:lta vielä tällainen toteamus, että 2017 jälkeen kaikkien meidän rakentamien tehtaiden ja rakennusten pitäisi olla nollapäästöisiä. Koska siihen mennessä me ollaan nykyvauhdilla rakennettu sellainen infrastruktuuri, joka tulee päästämään riittävästi elinkaarensa aikana, että toi 2 astetta ylitetään. Sitten vielä vähän erilaisista asiantuntijoista ja energiajärjestöistä, mitä ne on aiheesta sanonut. Tuossa kirjassakin näytetään käppyrä tuosta IEA:n ennusteiden kehitystrendistä. Eli miten se on tässä vuosikymmenen aikana kehittynyt se, että mitä ne sanoo, että kuinka paljon öljyä tuotetaan vuonna 2030. Se määrä on nyt pudonnut aika rajusti. Eli vielä 2000-luvun alkupuolella ennustivat yli 120 miljoonaa barrelia päivässä. Nyt se on alle 100. Ja sehän on ennustettu aikanaan sille kulutuksen kasvavalla. Sitten oli tämä IMF, eli valuuttarahaston kesällä ilmestyi tämmöinen heidän ekonomistiensa kehittämä malli, jossa öljytuotantoa pystytään kyllä nostamaan vajaa 1% vuodessa seuraavan vuosikymmen, mutta se vaatii sitä, että öljyn hinta lähes 2-kertaistuu samassa ajassa. Eli se on lähes 200 dollaria barrelilta. Länsimaat ei tule kestään tuollaista hintaa, niiden talous kyykähtää. Lentoyhtiöiden pomot on, tai ainakin yksi pomo on ilmoittanut, että jos menee yli 150 dollarin, niin mikään lentoyhtiö ei enää pysty sillä hinnalla operoimaan. No sieltä sitten vaan karsiutuu ja kun se talous kyykkää, niin kyllä se öljyhinta siitä sellaista. Sitten IMF ja mainittu OECD-raportti myöskin on jopa onnistunut luettelemaan tämmöisiä 1600% öljyn hinnan nousuja parissa vuosikymmenessä. Jos nykyisin arvioidut öljyn niin kuin korvaamattomuus ja sen hinnan vaikutus talouskasvuun on niin kuin aliarvioitu, että se onkin vähän suurempi. Miltä nyt ehkä näyttäisi, että se voi olla? No toi talous, meidän talous romahtaa kauan ennen sitä, että ei mitään huolta, että ne niin kalliiksi pääsee nousemaan. Mut mun mielestä se on vähän huono mekanismi tavallaan korjata tätä öljyhuippua, eli romauttaa taloussysteemi heti kun öljyhinta nousee vähän liian kalliiksi. Sitten
meidän kirjan nimihän oli Suomi öljyn jälkeen. Eli vedetään tässä yhteen vielä. Suomi ei ole nykyisellään ottanut sitä huomioon, tätä tuotantohuippua, sen vaikutuksia ja riskejä, mistä tässä esimerkiksi puhuttiin, ei ole ainakaan törmätty. Asiasta ei keskustella. Ja koska se varautuminen vie vuosikymmeniä, me ollaan nyt jo aika lailla myöhässä. Ei kannata tietenkään vaipua toivottomuuteen tai muuta tällaista, että ainahan vaikutuksia voidaan lieventää järkevällä toiminnalla. Ja elämä on yllätyksiä täynnä, mitä vaan voi käydä. Sitten meillä oli tämä meidän nykyinen hyvinvointiyhteiskunta, josta on tosin lukenut kaikenlaista pahoinvointiakin jo ilmentyvän. Se voi olla aika ongelmissa, kun öljyhinta kallistuu. Se on sitten ehkä puoluepoliittisesta linjauksesta kiinni, että mitä sille tehdään, sille ongelmalle. Ja nyt alkaa olla viimeinen hetki vaikuttaa siihen, miten äkillisiä ja rajuja ne seuraukset on. Niitä seurauksia kyllä tulee, sitä ei kannata niin kuin pelätä tai olla pelkäämättä. Mutta että toki niitä voidaan vielä. Esimerkiksi just liuskeöljy tuli monille öljyhuippufoliohatuille täysin yllätyksenä. Yhtäkkiä sitä ruvettiinkin tuottamaan vauhdikkaasti. Tämmöisiä sattuu. Ja se antaa meille kyllä lisäaikaa tässä. Mutta jos me jatketaan näitä bileitä sen liuskeöljyn vauhdittamina, niin kuin huomasitte, niin se liuskeöljyn tuotanto kaivo hiipuu noin 10 kertaa nopeammin, mitä tavanomainen öljy. Eli siinä vaiheessa, kun ne loppuu, niin sit se romahtaa kyllä tosi nopeasti. Sitten me on Suomessa lähinnä vältelty vaihetta. Ja jos me polarisoidutaan poliittisesti, eli riidellään eturyhmien kesken tästä yhä pienenevästä piirakasta, niin mikään näköinen pitkäjänteinen varautuminen tuskin onnistuu, tai se on ainakin aika vaikeaa poliittisesti. Ihmisethän ei tykkää, jos poliitikko myy niille ennen vaaleja kurjuutta ja pienenevää hyvinvointia. Te ette äänestä välttämättä sitä. Ne ei pysty tekemään sitä. Sitten jos me tiedotetaan tästä aiheesta riittävän monille, niin ehkä joku muukin minun lisäkseni kysyy seuraavissa vaaleissa poliitikolta ennen vaaleja, että mitä tiedät öljyhuipusta. Mitä sille pitäisi tehdä. Viime vaaleissa oli vielä aika huono se vastausten laatu, mutta toivotaan, että ensi vaaleissa parempi. Pari sanaa vielä tällaisesta järjestöstä kuin Aspo Finland. Aspo tulee sanoista Association for the Study of Peak Oil and Gas. Eli minä ja nämä kaksi muuta kirjan kirjoittajaa totesimme, että Suomessa ei ole mitään tällaista tahoa, joka voisi antaa tämmöisiä toisesta perspektiivistä olevia uskottavia lausuntoja tästä öljytilanteesta niin kuin viranomaisten ja näiden virallisten raporttien lisäksi, joten me perustettiin se itse. Taloudellisesti, poliittisesti riippumaton, sitoutumaton asiantuntijaverkosto. Terekin kuuluu meidän verkostoon. Eli siellä on taustalla meidän kolmen lisäksi myös muita ihmisiä. Lisää tietysti haalitaan kaiken aikaa. Ja tällaista me ollaan niin kuin hahmoteltu tarkoitukseksi puolueetonta asiatietoa, näkemyksiä öljyyn ja energiaan liittyvissä kysymyksissä näiden muiden raporttien ja näkemysten rinnalle. Ja tänä keväänä me ollaan jo ehditty käynnistää toimintaa, ollaan annettu yksi lausunto liikenne- ja viestintävaliokunnalle tästä energia- ja ilmastostrategiapäivityksestä ja toinen lausunto ympäristövaliokunnalle lähtee ja toivottavasti ensi viikon alussa. Tavoitteena tietysti päästä antamaan lausunto myös talousvaliokunnalle, joka on se, joka asiasta niin kuin lopulliset kirjaukset ja päätökset sitten tekee. Ja jatkossa sitten jatketaan tästä asiasta tiedottamista medialle ja median kautta ihmisille. Ja tietysti tämmöisten happeningien kautta suoraan myös ilman median joskus vääristävää välivaikutusta. Ja niin kuin huomaatte, niin olen täällä tarjoamassa aiheeseen liittyvää luentoa tai esitystä. Okei. Kiitos.
tähän väliin muutama kysymys ja sitten sen jälkeen pidetään se happihyppely täällä hieman happi jo alkaa loppua. Niin tässä on muuten ne vastaukset sitten oikeat vastaukset. Siinä on yksi pieni etappi. Joo. Tuossa kun siinä alkupuolella, kun sä kuvailit sitä öljyn lonkeroitumista kaikkialle yhteiskuntaan, muussakin mielessä kuin energialähteenä, niin sä et maininnut maataloudessa lannoitteita. Ja nyt mä kysyn sulta sitä, että kun tämä tilanne on se, että merkittävä osa maailman maataloustuotannosta on siirtynyt tähän tuhoisaan tuhotuotantoon, joka perusti niin kuin maatalouskemikaaleita. Niin sitten kuitenkin niin kuin se, vaikka tänä päivänä kaikki haluaisi yhtäkkiä muuttaa sen kestävää tuotantomuotoa, niin se ei ihan helposti tapahdu, koska ei. Siinä se maan herättäminen henki ja niin poispäin, niin se kestää vuosia. Mä nyt kysyn sulta, että onko tämä kuitenkin niin marginaalinen kysymys tässä kokonaisuudessa, että sä näet, että se ei ole niin olennaista. Mainitsit traktoreiden tarvitseman polttoaineen, mutta mun mielestä tämä lannoitekysymys on paljon suurempi. Jotkut tietämäni asiantuntijat tästä aiheesta on ehkä huolestuneempia siitä kuin minä. Mä koen, että tyyppilannoitteethan tehdään tällä hetkellä maakaasusta lähinnä. Sitten toki öljyä käytetään niin torjunta-aineissa ja näissä. Maakaasusta tarvitaan vain se vety. Se käytetään sitä maakaasua sen takia, kun se vety on siitä halpaa irrottaa. Se on halpaa raaka-aine. Ja periaatteessa elektrolyysillä saadaan myös vetyä. Eli se on siinä mielessä hintakysymys. Mutta sitten tulee just sen hinnan kautta, että okei, jos lannoitteiden ja torjunta-aineiden hinnat nousee ja jos meidän maatilat on niskoja myöten velassa ja keväällä pitäisi ostaa ne kaikki setit ja maksaa etukäteen ja tulot tulee sitten vasta joskus, niin siinä voi tulla tämmöisiä ylilyöntejä ja ongelmia niin kuin taloudellisesti niille tuottajille niiden nousseiden hintojen kautta. Tai niitähän ongelmia on jo tullut nyt. Mutta periaatteessa esimerkiksi tyyppilannoite, mikä nyt on ehkä se tärkein, niin sitähän pystytään sitten valmistamaan vaikka elektrolyysillä sähköllä elektrolyysillä vedestä irrotetusta vedystä. Toki se hinta tulee olemaan sitten kovempi. Eli pikkasen enemmän mä näen sen niin kuin tällaisena hintakysymyksenä kuin sellaisena, että se systeemi niin kuin romahtaisi. Toki täällä on niin kuin aika paljon semmoisia. Hintaan mä nimenomaan viittaankin, koska niin. Yksin Intiassa pienviljelijät tekee velkaantumisen johdosta tuhansia itsekuria vuodessa. Niin. Ongelma se on sekin. Ja sitten kun lopulta tuonne viime vuosikymmenen puoliväliin, niin 300 000 viljelijää itsekurhaa pelkästään Intiassa. Niin. Eli ne ongelmat tulee sen hinnan kautta kuitenkin. Joo. Joka tapauksessa, mutta ne ehkä tulee vähän eri lailla, kun miettii, tai jos miettii niin kuin sitä, että apua nyt öljyntuotanto loppuu ja sitten kukaan ei pysty enää tekemään ruokaa tai kasvattaa ruokaa. Tuolla oli yksi kysymys tuolla nurkassa. Täällä ei ollut vastaus. Mun mielestä siis se maatalon lannoitteiden tuolla, että se on energiaongelma eikä polttonesteongelma. Suunnilleen, joo. Tällä hetkellä Suomessakin valtaosa meidän sähköstä tuotetaan erittäin suurilla ja raskailla koneilla. Jos kerta kaikkiaan öljyn hinta kallistuu, niin ne koneet jää sinne pellon reunalle. Milloin, miten se maa sitten muokataan, miten se kylvetään, miten puidaan? Siis se on paljon tavallaan yksinkertaisempi ja isompi se ongelma kuin se, että lasketaan paljon, kun maksaa lannoitteeseen esimerkiksi. Kerta kaikkiaan se konekanta ei liity. Ja kun sanotaan vielä se, että ne on niin kaikki suuremmat tilat on niin savupiippuun asti kiinnitettyjä, ja paikalliset pankit pitää niitä pakolla hengissä sen takia, että ne itse kaatus. Jos yksi kaatuu, niin dominoefekti kaataa koko Suomen pankkijärjestelmän suurin piirtein. Kommentti tuohon kysymykseen sillä tavalla, että
että me voidaan tarkastella maataloutta niin kuin koko maailman maataloustilanteena niin kuin yhteisessä blogissa sen takia, että suuressa osassa maataloutta, maailmaa se maatalous on pientilallisten käsityötä, jossa ei ole koneita. Niiden kemikaalien ja lannoitteiden ja rahalla ostettavan siemenviljan kautta. Et se mitä on täällä Suomessa tai Euroopassa tai Pohjois-Amerikassa on erilainen tilanne kuin jossain muualla maailmassa. Siinähän te hyvin ristiin kommentoitte. Eli riippuu se tilanne vähän siitä, että missä ollaan ja millä tavalla tehdään. Suomessa voi niinku, jos joku älyää jossain vaiheessa sen, että voi kuitenkin olla hyvä idea, että me tuottaa valtaosa meidän ravinnosta itse, niin poliittisilla päätöksillä sitten polttoaineista, että voi sitten ohjata sinne farmeille, vaikka ei niillä olisikaan varaa siitä maksaa. Näin mä ainakin salaa toivon. Niin kuin siinä mielessä, koska globaalit ruokamarkkinat on viime vuosina kuitenkin osoittanut arvaamattomuutensa esimerkiksi Venäjän kuivuuden myötä kiesi viennin, jotta omilla olisi syötävää, niin se lisää ihmiset tai valtioille kiusausta tehdä kaikenlaisia kahdenvälisiä sopimuksia taas kerran, jolloin se vapaille avoimille markkinoille päätyvä viljamäärä vähenee. Joka on tietysti ongelma niiltä, ketkä ostaa sitä sieltä, eli lähinnä tämmöisiltä pieniltä mailta. Kirjassa laskettiin muistaakseni se, että miten toi meidän ruokatase. Siellä menee joku euro päivässä tuontiruokaa. Tai sitä luokkaa se muistaakseni oli, kun mä tullin tietoja katselin. Tämä nälkäjuttu, niin sen verran voisi sanoa, että toi punainen ristihän nyt varautui tälle loppuvuodelle Etelä-Eurooppaan nälähätään, että rupesi varautumaan, että antoi tällaisen varoituksen tuossa kuukausi pari sitten. Niin, että näillä mennään. Jos me otetaan tähän väliin nyt tämä tauko ja kello on nyt 16 yli, otetaan puolelta takaisin. Täällä on kirjaa myynnissä, tulkaa ottamaan. 22 euroa OVH 28, nyt siis mielettömässä tarjouksessa kirjoittajan omistuskirjoituksella ja lämpimällä kädenpuristuksella. Niitä on tässä nyt laatikollinen, jos kaikki menee, niin hyvä.